Arvoisa ministeri, arvoisat kutsuvieraat, tervetuloa valovoimaiseen Ouluun. Minä olen Karri Oikarinen ja toimin tämän tilaisuuden juontajana ja totean, että ihan mukava pukeutua töihin. Hetki sitten allekirjoitettiin kauppakirja, jolla Oulun kaupunki möi Sanginjoen monikäyttömetsän alueen Koneen säätiölle. Samalla allekirjoitettiin lahjakirja, jolla Koneen säätiö lahjoitti alueen metsähallitukselle suojelutarkoitukseen erityisenä toiveenaan, että alueesta yhdessä kaupungin jo aiemmin suojeleman alueen kanssa syntyisi ajan kuluessa kansallispuisto. Tänään juhlimme ennen muuta luontoa. Niin kuin kunnon juhlassa meillä on ohjelmassa puheita ja musiikkia, aloitamme malja puheella. Oulun kaupunginjohtaja Päivi Laajala. Arvoisa ministeri Krista Mikkonen, Koneen säätiön johtaja Ulla Tuomarla, Metsähallituksen luontopalveluiden johtaja Henrik Janssa, hyvät kutsuvieraat, hyvät ystävät ja myös siellä takahuoneessa olevat asiantuntijamme. Mitä teille tulee mieleen Oulusta? Meren laakea selkä, laivat taivaan ja veden rajalla, koitelin korskeat virrat. Sanginjoen hämyiset metsät täynnä elämää ja herävän aamutorin raukeus heinäkuussa. Sinfonian viritetyt jouset ja paskiksen punkkeikat. Tämä oli otos Oulu 2026 Euroopan kulttuuripääkaupunkihankkeen twiittitaideteoksesta. Twiitin oli kirjoittanut Minna Mikkonen Oulusta. Tämä on pieni pala taidetta. Tämä kuvasi hyvin sitä, miten Oulussa yhdistyvät luonto ja kaupunki. Olemme pohjoisen vireä keskus, niin osaamisen, elinkeinoelämän, logistiikan kuin kulttuurinkin osalta. Olemme pohjoisen luonnon kansainvälinen näyteikkuna. Kerroin viimeksi perjantaina ranskalaiselle lehdelle, miten on mahdollista, että Oulussa pyöräillään kouluun, työmatkoille, lumisiin metsiin keskellä kylmintä talvea. Olemme ymmärtäneet, miten ainutlaatuinen ja monimuotoinen maantieteellisesti laaja kaupunkimme on, luonto, miten kaupunki ja luonto yhdistyvät ja miten me voimme siitä nauttia ympäri vuoden. Tämän päivän juhlatilaisuus tietysti vahvistaa tämän. Sanginjoen ulkometsä on noin 2500 hehtaarin alue 16 kilometrin päässä Oulun keskustasta. Oululaiset luontojärjestöt tekivät vuonna 2004 aloitteen Sanginjoen ulkometsän, Isokankaan ja Asmunkorven alueiden suojelemiseksi. Päätös 1227 hehtaarin suojelualueen hakemisesta tehtiin noin 3 vuotta sitten. Suojelualue perustettiin lopulta ELY-keskuksen päätöksellä viime vuonna, ja niin syntyi Suomen suurin kunnan omistama luonnonsuojelualue. Mutta tänään me puhumme Sanginjoen monikäyttömetsästä. Kuten twiittitaideteos tekstissään kertoi, Sanginjoen ulkometsä on oululaisille tärkeä. Mutta harvalle se on yhtä tärkeä kuin luontoasiantuntija ja tutkija Ari-Pekka Auviselle. Ari-Pekan aloitteellisuus, aktiivisuus ja hyvät kontaktit loivat pohjan, johon nojaten Oulun kaupunki ja Koneen säätiö allekirjoittivat hetki sitten kaupan Sanginjoen monikäyttömetsän noin 1440 hehtaarin alueen myymisestä Koneen säätiölle. Tämän alueen Koneen säätiö lahjoitti
edelleen valtiolle eli Metsäkeskukselle. Valtio on ilmoittanut suojelevansa alueen. Kiitos Kari-Pekka. Kiitämme sinua arvokkaasta työstäsi Sanginjoen ulkometsän suojelun edistämisessä ja iloitsemme siitä, että olet täällä juhlassa meidän kanssamme. Hyvät ystävät, Koneen säätiö parantaa maailmaa luomalla edellytyksiä rohkeille tieteen ja taiteen teoille ja avauksille. Toimintanne ytimessä on myös vastuu ympäristöstä. Suojelette suomalaista luontoa vapaaehtoisesti ilman korvausta. Lahjoititte juuri 4,2 miljoonalla eurolla ostamanne Sanginjoen monikäyttömetsän Metsähallitukselle. Mainittakoon, että Sanginjoen monikäyttömetsän kaupan lisäksi Oulun kaupunki on päättänyt myydä Sanginjoen Loppulan tilan Loppulan ystävät ry:lle. Ja Koneen säätiö on sitoutunut edistämään ja rahoittamaan Loppulan rakennuksen kunnostamista 345 000 eurolla. Oulun kaupunki arvostaa valtavasti Koneen säätiön pyyteetöntä toimintaa Sanginjoen alueen ja Loppulan tilan kehittämiseksi. Kiitämme lämpimästi teitä sujuvasta yhteistyöstä luonnonsuojelun edistämiseksi Oulussa ja koko Suomessa. Kiitos. Metsähallitus on tänään ottanut vastaan Konesäätiön lahjoituksen Sanginjoen monikäyttömetsän alueesta. Kiitän myös Metsähallitusta sitoutumisesta Sanginjoen monikäyttömetsän suojeluun ja ylläpitämiseen. Kiitos kuuluu myös monille muille yhteistyökumppaneille ja kaikille Sanginjoen ulkometsän suojeluun ja kehittämiseen vaikuttaneille. Tänään on syytä juhlaan, sillä Sanginjoen ainutlaatuinen alue on laajan yhteistyön myötä saamassa sille kuuluvan arvon niin Oulussa kuin koko Suomessa. Nostamme nyt maljan Sanginjoen ulkometsälle. Ympäristöministeriön terveiset tilaisuuteen tuo ympäristöministeri Krista Mikkonen. Hyvät kutsuvieraat. Tänään on ilonpäivä. Sanginjoen ulkometsän aiemmin suojelematon 1440 hehtaarin osa on nyt tulossa suojeltavaksi. Alue on kooltaan ja luontoarvoiltaan merkittävä ja olen tästä suojelupäätöksestä todella iloinen. Suomen luonnossa joka yhdeksäs laji on uhanalainen ja myös yli puolet luontotyypeistämme uhkaa hävitä. Luonnon monimuotoisuuden köyhtymisen pysäyttäminen on meidän päättäjien tärkeimpiä tehtäviä. Me ihmiset olemme täysin riippuvaisia luonnosta, sen tarjoamasta puhtaasta ilmasta, raikkaasta vedestä ja hedelmällisestä maasta. Luonnon ekosysteemit riippuvat eri lajeista. Niitä voidaan verrata lentokoneeseen. Luonnossa eliölajit ovat kuin lentokoneen osia. Jos yksi osa irtoaa, voi kone vielä jatkaa toimintaansa, mutta emme kuitenkaan voi varmuudella ennalta tietää, minkä lajin ja kuinka monen lajin häviäminen romahduttaa koko ekosysteemin. Eliölajien ja ekosysteemien toiminnan turvaamiseen tarvitaan siksi suojelualueita, joissa luonnon omaan kehityskulkuun ei puututa.
Vaikka Suomi on saavuttamassa YK:n biodiversiteettisopimuksessa tämänhetkisen asetetun tavoitteen suojella maastamme 17%, jatkuu luonnon monimuotoisuuden köyhtyminen edelleen. Siksi luonnonsuojelualueita tarvitaan lisää, ja siksi myös paraikaa neuvotellaan suojelutavoitteen nostamisesta, koska tiedämme, että luontokato ilmastokriisin ohella uhkaa koko planeettaamme. Sanginjoen kuusikot, korvet ja harjualueet ovat pitkäaikaisesta talouskäytöstä huolimatta säilyttäneet erämaisen ilmeen. Alueella tavataan lukuisia uhanalaisia eläin-, kasvi- ja sienilajeja, kuten harvinaisia kääpiä, jäkäliä ja lintuja. Sanginjoen kaltaiset jäljellä olevat arvokkaat luontohelmet ovat todella tärkeää saada suojeluun. Paikallisten toimijoiden ja erityisesti tänään paikallakin olevan Ari-Pekka Auvisen, Koneen säätiön ja Oulun kaupungin ansiosta Sanginjoelle on nyt syntymässä kaikkiaan 2500 hehtaarin kokoinen laaja ja yhtenäinen suojelualue. Tämä on koko Suomen mittakaavassa historiallisen suuri uusi luonnonsuojelualue, ja se turvaa alueen luonnon säilymisen. Sanginjoen suojelu toteuttaa erinomaisesti ympäristönsuojelun mottoa: ajattele maailmanlaajuisesti, toimi paikallisesti. Think globally, act locally. Ratkaisut luontokadon torjuntaan ovat nimittäin usein paikallisia. Luonnon monimuotoisuus on aina kiinni paikassa, ja siksi ratkaisut luonnon suojelemisesta on nimenomaan tehtävä alueella ja paikallisesti. Tänään allekirjoitettu kauppakirja on hyvä esimerkki siitä, miten hienoja ja konkreettisia askelia luontokadon torjunnassa voidaan saada aikaan useiden eri toimijoiden ja erityisesti paikallisten ihmisten aktiivisuuden ansiosta. Sanginjoen historiallisella suojelupäätöksellä on myös laajempia vaikutuksia. Hallitusohjelmassa olemme sopineet, että jatkamme Luontolahjani Suomelle -kampanjaa, jossa valtio suojelee omia maitaan saman verran kuin yksityiset tahot omiaan. Maa- ja metsätalousministeriö ei ole vielä aloittanut kampanjaa, mutta Sanginjoki sopisi hyvin aloitukseksi, jolloin valtio suojelisi omia maitaan vastaavan määrän. Se, että valtion omistus maa-alueista Sanginjoella kasvaa, voi helpottaa myös kansallispuiston perustamista alueelle tulevaisuudessa. Hyvä yleisö, tällä hallituskaudella hyviä suojeluuutisia on saatu myös muualta Suomesta. Olemme korottaneet luonnonsuojelun vuosittaista rahoitusta 100 miljoonalla eurolla. Se on vahvistanut suomalaisen luonnon suojelua ja ympäristöhallintoa todella merkittävästi. Olemme käynnistäneet ainutlaatuisen Helmi-elinympäristöohjelman, jonka avulla kartoitetaan, kunnostetaan, ennallistetaan ja suojellaan Suomen luonnon helmiä, kuten perinneympäristöjä, lintukosteikkoja, pienvesiä ja rantaluotoa. Olemme suojelleet jo yli 5500 hehtaaria soita sekä ennallistaneet soita 3300 hehtaaria. Olemme laajentaneet metsien vapaaehtoisen suojelun mahdollisuuden koko maahan, kun myönsimme viime vuonna 3 pohjoisimman ELY-keskuksen alueelle 20 miljoonan euron metsien suojelun lisärahoituksen. Olemme palkanneet ympäristöhallintoon ympäri maata jo noin 100 henkilötyövuoden edestä uutta henkilökuntaa. Olemme myös laskeneet Metsähallituksen tuottotavoitetta ja vähentäneet avohakkuita valtionmailla. Olemme laajentamassa kansallispuistoverkostoa 2 uudella kansallispuistolla Sallaan ja Hämeenlinnaan. Kokonaisuudessaan luonnonsuojelussa on siis otettu koko maassamme silmään uusi vaihde. Toivon, että resurssien lisääntyminen ja positiiviset uutiset saavat aikaan positiivisuuden kierteen ja kannustavat ihmisiä yhä uusiin aktiivisiin luontotoimiin omilla alueillaan. Sanginjoki on elävä esimerkki siitä, millaista voimaa paikallisissa yhteisöissä on. Tätä voimaa tarvitsemme, sillä työtä on vielä edessä. Esimerkiksi EU:n biodiversiteettistrategian myötä tavoitteenamme on nostaa Suomen suojelupinta-ala 30%. Suunnitelmia ja kansallista strategiaa tämän tavoitteen saavuttamiseksi valmistelemme paraikaa ympäristöministeriössä. Hyvä yleisö, Sanginjoen suojelu tarkoittaa luonnonsuojelun lisäksi virkistysarvojen turvaamista. Se on tarpeen, sillä luonnossa retkeilyn suosio on kasvanut viime vuosina merkittävästi. Erityisesti koronan aikana lenkkipolut, lähimetsät ja luonnon virkistyskäyttöön osoitetut alueet ovat täyttyneet ulkoilijoista.
Keskimäärin kävijämäärät kasvoivat viime vuonna 17% pelkästään valtion luontokohteista, joihin tehtiin huikeat 9,2 miljoonaa käyntiä. Luonnossa liikkuminen vähentää tutkitusti stressiä ja lisää fyysistä ja henkistäkin hyvinvointia. Retkeilyyn laitettu euro maksaa itsensä takaisin pienentyneinä terveydenhuollon kuluina. Luonnossa liikkumisen kasvu on johtanut tutkitusti myös suomalaisten luontosuhteen syventymiseen. Jo ennen koronan tuomaa ulkoilupuumia olimme päättäneet nostaa merkittävästi valtion virkistyskäyttöalueiden rahoitusta, jolla ylläpidetään alueiden retkeilyrakenteita. Koronan tuomaan lisäpaineeseen olemme vastanneet suuntaamalla uutta rahoitusta kuntien virkistysalueille. Sanginjoki palvelee laajaa joukkoa luonnossa liikkujia. Sen upeat maisemat tarjoavat ulkoilijoille elinikäisiä luontoelämyksiä. Suojelupäätöksen myötä nämä ulkoilumaastot ovat turvassa myös tuleville retkeilijäpolville. Sanginjoen ulkometsän alueella on jo nykyisin noin 15 kilometrin mittainen retkeilyreitti, joka on mahdollista kulkea myös lyhyimpinä rengasreitteinä. Reittien varrella on laavuja ja tulipaikkoja. Alueen siirtyessä valtion omistukseen retkeilyinfrastruktuurista pidetään hyvää huolta ja kehitetään edelleen. Olisi hienoa, jos alueelle pääsisi tulevaisuudessa helpommin myös julkisilla ja myös esteettömät retkeilymahdollisuudet lisääntyisivät entisestään. Toivon, että tulevaisuudessa yhä useampi löytää luonnossa liikkumisen riemun ja oppii arvostamaan luontoa nimenomaan Sanginjoella retkeillessään. Hyvä yleisö, haluan vielä lopuksi kiittää koko sydämestäni kaikkia Sanginjoen metsien suojeluun osallistuneita tahoja ja henkilöitä. Kiitos paikallisille toimijoille, jotka ovat jo pitkään ajaneet alueen suojelua. Kiitos Ari-Pekka Auviselle, joka oli keskeisessä roolissa viimeisten ratkaisevien askelten ottamisesta. Kiitos Koneen säätiölle ja erityisesti säätiön hallituksen jäsenelle professori Janne Kotiaholle siitä merkittävästä panostuksesta, jonka säätiö teki Suomen luonnon hyväksi. Kiitos Oulun kaupungille onnistuneesta kaupasta ja sen ripeästä läpiviemisestä. Kiitos Metsähallituksen luontopalveluille, jotka jatkossa ottavat vastuulleen alueen kehittämistä. Kiitos aivan jokaiselle tänään paikalla olevalle ja suojelun puolesta myötävaikuttaneelle. Kuten puheeni aloitin, tänään on ilon päivä ja syytä juhlaan. Eläköön ja kukoistakoon Sanginjoki. Kuten kaupunginjohtaja Laajala ja ministeri Mikkonen totesivat, luontoasiantuntija ja tutkija Ari-Pekka Auvinen on ollut ratkaisevassa roolissa Sanginjoen alueen suojelussa. Ari-Pekka Auvinen, ole hyvä. Arvoisa ministeri, kaupunginjohtaja, juhlavieraat, hyvät ystävät. Mun täytyy aloittaa tämä puheenvuoro toteamalla, että harvoin, jos koskaan vielä elämässäni olen pitänyt mitään esitystä näin mielelläni kuin tämä. Tähän saakka usein on joutunut sillä ikään kuin todistelemaan tämän ja vakuuttamaan ihmisiä Sangin ja ulkometsän arvosta. Nyt voin vaan rauhassa puhua siitä, mistä rakastan ja mitä hyvin moni muu oululainen myös pitää hyvin tärkeänä ja läheisenä alueena. Eli mä kerron teille nyt lyhyesti, että mitä kaikkea tässä on viime vuosien aikana tapahtunut, kun Sanginjoen ulkometsä on ollut matkalla kansallispuistoksi. Tämä tarina on aloitettava yli 400 vuoden takaa, kun Oulun kaupunki perustettiin 1605. Ruotsin kuningas Kaarle lahjoitti silloin tämän kaupungin rajojen ulkopuolella sijainneen metsäalueen masto- ja hirsipuumetsäksi. Ja jos teidänkin on vaikea muistaa, että monesko Kaarle se nyt oikein olikaan, niin yksi meidän Sanginjoki liikkeen ihmisistä tässä hiljattain huomasi, että se järjestysnumerohan on kaiverrettu maisemaan tuohon loppuun länsipuolelle sähkönsiirtoyhtiöiden toimesta, eli siellä se IX on. Eli kyseessä oli Kaarle 9. No, tässä vähän laskentatavasta riippuen Sanginjoen
ulkometsän koko on 2500-2600 hehtaaria. Kuten todettiin jo tuossa, niin se sijaitsee semmoisen 15-20 kilometriä Oulun itäpuolella. Oulujoen, Sivujoen, Sangijoen varrella sen pohjoispuolella. Ja näin kilometreinä mitattuna sen pisin läpimitta länsi-itäsuunnassa on 11 kilometriä ja 3 kilometriä eteläpohjoissuunnassa. No, sitten kun kelataan historiaa aika nopeasti eteenpäin, Sangijoen ulkometsä eli ehkä pitkään semmoista hiljaiseloa, laivanvarustuskin Oulusta pikkuhiljaa hiipui, eikä niitä mastopuitakaan tarvittu, rakennuspuitakin otettiin Sangijoelta aika vähän, mutta sitten 1900-luvulle tultaessa metsäteollisuuden nousun myötä metsät saivat uuden arvon, taloudellisen arvon, ja silloin Sangijoen metsiäkin alettiin hyödyntää. Tässä on sangijokisia istuttamassa metsää hakkuiden jälkeen Hirvikankaalle. Kuten tässä on jo tosiaan sanottu, Sangijoen ulkometsä on ollut metsätalouskäytössä ja metsätalouden jäljet näkyvät siellä kyllä ihan kauttaaltaan, mutta koikkojakaapa löytää Lapin eteläpuolisesta Suomesta 2600 hehtaarin yhtenäinen alue, josta ne eivät näkyisi. Eli semmoista on mahdotonta käytännössä löytää. Mutta kuitenkin Sangijoella se metsä on ollut sitten kuitenkin ehkä tavanomaista käyttöä sitten, tai siis siellä tällä hetkellä metsä on keskimääräistä talousmetsää reilusti vanhempaa ja puustoa on reilusti enemmän. No, sitten on tässä vuosien varrella sattunut kaikenlaista muutakin kuin metsätaloutta. Jotkut ehkä muistaa tämän 90-luvun alun episodin, kun Sangijoelle Isokankaalle leiriytyi intiaaneja. Iridiamant-intiaaneiksi itseään kutsuneita, myöhemmin elämäntapa-intiaaneiksi kutsuttuja, nimettyjä lähinnä eurooppalaisia seikkailijoita, jotka elivät siellä intiaanielämää ja aiheuttivat paljon kummastusta. No, sitten Sangijoella tehtiin vielä laajoja avohakkuita tuossa 2000-luvun alussa ja siitä sitten vähän suivaantuneena oululaiset luontojärjestöt, joiden silloiset logot on tuossa näkyvillä, niin teki tosiaan tämän aloitteen siitä, että Sangijoen ulkometsään perustattaisiin vuoteen 2020 mennessä joko kansallispuisto tai muu kansallispuistotasoinen laaja yhtenäinen suojelualue. No, siitä sitten lähti tämmöinen prosessi käyntiin Oulun kaupungilla, eli tälle alueelle alettiin laatimaan hoito- ja käyttösuunnitelmaa, jossa eri käyttötarpeita pyrittiin sovittamaan yhteen. Sen prosessin seurauksena syntyi semmoinen suojelluksi rajattu alue, joka käsitti noin 18% siitä ulkometsästä ja 10% oli sitten tämmöistä metsäpuistoa. Loppualue jäi kutakuinkin normaaliin talouskäyttöön. Tässä kuvassa on muun muassa silloisen Pohjois-Pohjanmaan ympäristökeskuksen johtaja Eero Kaakinen, Oulun ympäristöviraston henkilökuntaa ja Sangijoki-liikkeen jäseniä konsultin johdolla tutustumassa metsään. No, sitten kun se hoito- ja käyttösuunnitelma valmistui, olikohan se 2009, kun se hyväksyttiin, niin sitten kaupunki aloitti siellä Muuraiskankaalla sen mukaisia hakkuita, mutta sitten ne aiheutti kuitenkin ristivetoa kaupungissa ja 2012 talvella järjestettiin useita mielenosoituksia tässä kohtalaisen hilpeissä tunnelmissa kuitenkin osoitetaan mieltä kaupunkintalon edessä. No, sitten tässä on erilaisia asioita, tai tämmöisiä keinoja, miten tämä Sangijoki-liike on yrittänyt ajaa asiaansa ja yritettiin sitten, vaikka välillä jouduttiin vähän mieltäkin osoittaa, niin keskittyä tämmöisiin positiivisiin keinoihin ja tuomaan tätä aluetta positiivisessa valossa esille. Ja muun muassa tämmöinen joulukortti lähetettiin kaikille Oulun kaupunginvaltuuston jäsenille 2014, jossa toivotettiin hyvää uutta vuotta 2021, ja tätähän voi melkein pitää profeetallisena tässä tilanteessa. No, 2015 me järjestettiin sitten iso voimaponnistusnäyttely tuossa Oulun
maakuntakirjaston näyttelytilassa, ja se näyttely sitten kiersi vähän muuallakin sen jälkeen, ja tällä hetkellä ne näyttelykuvat on nähtävillä loppuun ollut siellä metsänvartijan talossa. Sitä näyttelyä varten tilattiin kuvittaja Pilavirta ja Seppo Leinoselta tämmöinen tilaustyö Sanginjokea varten, koska silloin liikkui paljon väärää tietoa täällä niin kuin kaupungin päättävissä elimissä siitä, että mitä se suojelu sitten tarkoittaisi. Että monesti sanottiin, että sieltä ihmiset halutaan rajata pois, mutta käytännössähän asia on täysin päinvastoin, että sinne ihmisiä nimenomaan halutaan retkeilemään. No sitten me järjestettiin tässä vuosien varrella hyvin monia tämmöisiä yleisöjä keskustelutilaisuuksia ihan laajalle yleisölle ja sitten poliitikoille. Tässä on ihan viimeisimpiä 2017 Pakkalan salissa. Siellä oli puhujana Luken professoria ja luontomatkailuyrittäjä, Suomen tunnetuimpia luontokuvaajia ja kirjailijoita Jorma Luhta ja niin edelleen. No, sitten kun tullaan ihan jo viime vuosiin, niin toiminta on keskittynyt paljon tähän mainittuun Loppulan metsänvartijan tilaan, joka tuolla näkyy Loppulan päärakennus tuolla taustalla. Siellä on järjestetty hyvin monenlaisia yleisötilaisuuksia. Tässä on tämmöinen lapsille suunnattu luontoretki loppukesällä 2019. Ja siellä on tosiaan luontojärjestöt pitänyt viimeiset 5 vuotta luontokahvilaa. Kaupungilta vuokrattu tuota rakennusta ja yritetty sillä tavalla palvella kaikkia luonnosta kiinnostuneita oululaisia. No sitten ihan viime vuonna, kun tämä prosessi lähti käyntiin, ja tässä on tietenkin ollut aika jännittäviä vaiheita, mutta sitten tavallaan niiden luontoarvojen, joista mä en ole nyt hirveästi tässä puhunut, niin niiden puolelta tuli pari tämmöistä kruununjalokiveä. Pitkään oltiin odotettu, että sinipyrstöjä näitä itäisen taikametsän, vanhan metsän oikein indikaattorilajeja, niin tulisi Sanginjoelle vielä laulamaan ja pesimään, ja viime kesänä niitä laulavia koiraita oli useita siellä. Viime kesänä löydettiin myös uhanalaista lahokaviosammalta tuolta alueelta, joka on myös toinen tämmöinen luonnonsuojelullisesti merkittävä vanhan metsän laji. Tämmöiset 2 esimerkkiä mainitakseni. No sitten ehkä tämä tietyllä tavalla tärkein dia itselleni ainakin, eli vaikka tässä nyt oli tämmöiset jännittävät loppuhetken tapahtumat ja ehkä hyvin yllättävät käänteet, ja itse olen siinä ollut paljon mukana, mutta tässähän sitten parinkymmenen vuoden ajan on ollut suuri joukko oululaisia, josta haluan aivan erikseen mainita Ari Rajasärkän, jonka aloitteesta tämä koko kansallispuisto aloite tehtiin, ja myös Suomen luonnonsuojeluliiton Oulun yhdistyksen Kalle Hellströmin, joka on koko tämän 17 vuotta puurtanut väsymättä tämän alueen eteen. Tuossa on nimeltä mainittu muutamia muita henkilöitä, ja sitten vielä on todella suuri joukko henkilöitä, jotka on sitten muulla tavoin olleet tässä, tai hyvin monella eri tavoin olleet mukana. Eli tämä on ollut kyllä semmoinen kansalaisjärjestö ja ruohonjuuritasotoiminnan voimannäyte, voisi sanoa. Kiitos. Seuraavaksi ohjelmassa on musiikkiesitys. Jean Sibeliuksen 6, opus 75, numero 5. Teoksen meille esittää konservatorio-opiskelija Riika Heikkilä.
Koneen säätiö on itsenäinen ja riippumaton apurahasäätiö, jonka arvo muun muassa tieteen ja taiteen, vapauden sekä sivistyksen ohella on olla vastuullinen ympäristöstä. Koneen säätiön johtaja Ulla Tuomarla, ole hyvä. Hyvä ympäristöministeri, hyvät Oulun kaupunginjohtaja, konsernijohtaja sekä muu juhlaväki. Minulle ja kollegoilleni Heljalle ja Laurille on suuri ilo ja kunnia saada olla paikan päällä Oulussa tänään. Itse matka on ollut piristävää vaihtelua ja matkan syy ehkä hivenen yllättävä, mutta joka tapauksessa erittäin hieno. Joku voi ihmetellä, miksi tiedettä ja taidetta rahoittava säätiö on lähtenyt metsäkaupoille. Jos kuitenkin pysähtyy miettimään, minkälaisessa maailmassa on mahdollista kasvattaa sivistyksellistä hyvinvointia, on selvää, että myös ympäristön hyvinvoinnilla on suuri merkitys tiede- ja taideorganisaatioille. Elinolosuhteiden on oltava kunnossa, jotta voidaan olla luovia ja kasvattaa henkistä pääomaa. Ihminen on osa, tai hetkinen, vain osa, maapallon monimuotoista elämää ja ekokriisi on uhka ihmiselle. En osaa sanoa, onko koronapandemia seuraus luonnon monimuotoisuuden köyhtymisestä ja ilmastokriisistä, mutta sen tiedän, että pandemia on köyhdyttänyt taide- ja kulttuurialaa henkihieveriin. Viime viikkoina olemme lukeneet lehdistä, miten kulttuurialan tekijät, etenkin esitystaiteen edustajat, näkevät itsensä kokoontumisrajoitusten uhreina. Kunnes joukosta erottui kirjailija, teatteriohjaaja Juha Hurme sanomalla, että on olemassa hetkiä, jolloin taide ei ole välttämätöntä. Toden totta. Sairaalan teho-osastolla ei saa lohtua tilanteeseen edes lukemalla hyvää kirjallisuutta, koska hengityskoneessa ei yksinkertaisesti pysty lukemaan. Vaikka on niin, että henkinen kasvu on mahdollista vain kelvollisissa elinolosuhteissa, nykyään havahtuu lähes päivittäin siihen, että taidekentän toimijat edistävät omalta osaltaan ympäristöasiaa. Taidetta ja ympäristön tilaa ei siis pidä tarkastella toisistaan erillisinä, vaan toisiinsa kietoutuneina. Havainnollistan asiaa ajankohtaisella esimerkillä. Skotlantilainen taiteilija Katie Patterson valmistautuu paraikaa ensikesän Suomen vierailulleen. Hänet on kutsunut Suomeen organisaation nimeltä Ihme Helsinki, joka tukee taidetta, tiedettä ja ilmastotyötä taiteen kentällä ja jota myös Koneen säätiö rahoittaa. Vuonna 1981 syntynyttä Pattersonia pidetään laajalti yhtenä sukupolvensa kiinnostavimmista taiteilijoista. Patterson tarkastelee teoksissaan paikkaamme maapallolla geologisen ajan ja muutoksen näkökulmasta. Hän tekee yhteistyötä kansainvälisten tutkijoiden kanssa ja käyttää teoksissaan usein pitkälle kehittynyttä teknologiaa. Katie Patterson on lähettänyt sulavan jäätikön ääniä suorana, kartoittanut kaikki kuolleet tähdet, koonnut diaarkiston maailmankaikkeuden pimeydestä, luonut hehkulampun kuutamon valon simuloimiseksi ja lähettänyt uudelleenmuotoillun meteoriitin takaisin avaruuteen. Pattersonin teokset käsittelevät ihmisten ja heidän luonnollisen ympäristönsä välistä intiimiä, runollista ja filosofista suhdetta. To Burn, Forest, Fire on nimeltään teos, joka nähdään Helsingissä ensi kesänä. Se koostuu planeettamme ensimmäisen metsän tuoksusta ja ilmastokriisin ajan viimeisen metsän tuoksusta. Katie on kuukausien ajan tehnyt likeistä yhteistyötä Japanissa toimivan perinteisen suitsukevalmistajan kanssa. Kumpaisenkin metsän tuoksu jalostetaan suitsukkeiksi ja poltetaan sitten useilla paikoilla ympäri Helsinkiä. Teos on samaan aikaan vähäileinen ja monumentaalinen. Palavan suitsukkeen hetkellisyys muistuttaa ihmisiä metsien tilasta. Pattersonin teokset tuovat esiin nöyryyden, ihmettelyn ja melankolian tunteita. Me Koneen säätiössä
kiinnitämme huomiota kestävyyteen sanan täydessä merkityksessä. Me haluamme toimia vastuullisesti niin ihmisiä, muita lajeja kuin ympäristöä kohtaan. Taiteen ja tieteen tekemisen tavoin luonnonsuojelu on kestävyyslaji, ja näin myös Sanginjoen tapauksessa. Takana on pitkä suojeluprosessi, josta suurin kiitos kuuluu Sanginjoki-liikkeelle. Tänään toteutunut kauppa tuo esiin sen, että Suomen luonnon suojelemiseen tarvitaan laajasti kaikkia toimijoita yksityisistä kansalaisista yhteisöihin. Sanginjoen metsässä voi aistia metsän tuoksun, joka on taatusti erilainen eri vuoden aikoina. Siellä on tilaa nöyryydelle, ihmettelylle ja siellä saa olla vain osana kokonaisuutta. Kiitos. Metsähallituksen tarkoitus on luonnon arvon ja yhteisen varallisuuden vastuullinen kehittäminen yli sukupolvien. Metsähallituksen tervehdyksen juhlaamme tuo luontopalveluiden johtaja Henrik Jansson. Arvoisa ministeri, arvoisa Koneensäätiö, Oulun kaupunki ja kutsuvieraat, on suuri ilo ja kunnia olla täällä tänään. Tämä on varsin juhlallinen, mukava hetki vastaanottaa Koneensäätiön lahjoitusta valtiolle ja Metsähallitukselle. Mutta kuten kuultiin äsken Arin hyvässä katsauksessa, niin tällä asioilla on pitkä historia, mutta ennen kaikkea näen, että tämä on investointi tulevaisuuteen. Luonnon monimuotoisuudella on iso merkitys meillä jatkossa, nyt ja jatkossa. Ministerin puheessa kuultiin luonnon katosta, joka vaikuttaa meihin kaikkiin. Ne on globaaleja prosesseja, mutta paikallisilla teoilla nimenomaan voidaan vaikuttaa myönteisesti näihin prosesseihin. Toinen globaali prosessi, joka on paljon ollut esillä jo pitkään, on ilmastonmuutos. Siinäkin luonnon monimuotoisuudella on iso merkitys toimia bufferina ilmastonmuuton torjunnassa, ja sitä voidaan tällä teolla, hienolla teolla nyt edistää. Tämä on myös tulevaisuusinvestointi ihmisten hyvinvointiin ja terveyteen. Tiedämme, että luonnolla on valtavasti merkityksiä ihmisten hyvinvointiin, ja se on nähty nyt erityisesti koronan aikana, mutta taustalla on pidempi prosessi. Me ollaan nähty Metsähallituksen alueella noin 10 vuodessa on kolminkertaistunut kävijämäärät kansallispuistossa, jotka kertoo sen, että luonnolla on valtava merkitys ihmisillä. Korona-aikana ollaan nähty erityisesti kasvua lähivirkistysalueilla. Kaupunkilaiset haluaa päästä luontoon keskellä kriisiä. Se tuo levähdyspaikan, se tuo virkistyspaikan keskellä vaikeita aikoja. Mutta varmaan tämä on trendi, joka ei jää tähän, vaan se kasvaa tulevaisuudessa. Tällä tavalla näen, että tässä on iso merkitys, että tätä kehitystä, hyvää kehitystä jatketaan myöskin Oulun kaupunkilaisille. Tämä on myös tulevaisuusinvestointi ajatellen talouteen. Juuri julkaistun Das Guptan raportin mukaan luonnolla on aika iso taloudellinen merkitys myöskin. Konkreettisesti näkyy meidän alueella muun muassa luontomatkailun, vastuullisen luontomatkailun kehittämisessä, jonka merkitystä varmaan voidaan pitää kasvavana ja tulevaisuuden alana. Suomi voi hyvinkin olla todella merkittävä toimija nimenomaan vastuullisen luontomatkailun toimijana tulevaisuudessa, koska tietoisuus luonnosta, ilmastosta kasvaa globaalisti ja meillä on hyvät edellytykset tähän. Tämä voi tuoda myöskin työpaikkoja ja rahoja, euroja meidän paikalliseen talouteen. Nyt mä koen vahvasti sitä, että tässähän tietenkin paineet ja katseet kohdistuu Metsähallitukseen tästä eteenpäin. Ja meille tämä on matkan alku, matka, jota pitää käydä pitkäjänteisesti, kestävästi, kehittää mahdollisuuksia sekä lisätä alueen, kehittää alueen ekosysteemejä, mutta myöskin alueen lähivirkistysmahdollisuuksia. Ari hyvin toi esiin pilakuvassaan tai luontokuvassaan, joka Seppo oli piirtänyt, että tämä ei tarkoita sitä, että luontoon ei pääsisi, päinvastoin. Me halutaan, että luonnossa liikutaan.
ja hyvällä suunnittelulla, hyvällä työllä se pystytään tekemään ilman, että on ristiriitoja luontoarvojen kanssa. Mutta se vaatii hyvää työtä. Ja minä haluan matkakumppanikseni tässä ja nyt toivottaa Oulun kaupungin erittäin tervetulleeksi. Tämä ei ole mikään Metsähallituksen matka. Minä näen, että tästä tulee meidän yhteinen matka ja yhteistyötä tehdään tiiviisti jatkossakin. Ja se on meidän lähtökohta ja toivon, että voidaan ja pystytään aktiivisesti myös kuuntelemaan oululaisten toivomuksia. Ainakin eilen, kun tulin taksilla lentokentältä, niin taksikuski oli erittäin innostunut siitä, että hän pääsee ehkä enemmän retkeilemään sinne. Tällä pienellä otannalla ainakin näyttää olevan tilausta meidän työlle. Mutta suuri kiitos Oulun kaupungille, Koneensäätiölle tästä. Lähdetään hommiin, me ollaan valmiita ja siihen ryhdytään nyt heti. Kiitoksia. Vuorossa ovat nyt juhlan loppusanat, jotka meille tuo Oulun kaupunginhallituksen puheenjohtaja Mirja Vehkaperä. Arvoisa ministeri, hyvä juhlaväki. Minulla on nyt suuri ilo tuoda tähän juhlatilaisuuteen loppusanat. Ympäristöhän on sellainen, jota kaikki haluavat varjella sukupolvilta toisille. Me haluamme nauttia, me haluamme hyötyä, mutta ennen kaikkea tämä koronatilannekin on osoittanut, että haluamme kokea luonnon elämyksiä entistä enemmän. Yhdyn täysin sydämin kaikkiin kiitoksiin, joita tänään tässä juhlassa on todettu. Kaupunginjohtaja luetteli pitkän listan, joista me oululaiset olemme todella, todella kiitollisia. Koneensäätiö, Metsähallitus sekä kaupungin virkamiehet ja luottamushenkilöt. Kaikille kuuluu kiitos tässä yhteistyöstä. Olemme toimineet yhdessä vastuullisesti ja sitoutuneesti tavoitteiden toteutumiseen. Ja tänään tämä yksi tavoite on toteutunut. Sanginjoen ulkometsä on Oulun merkittävimpiä luontokohteita ja iloitsen tästä suuresti, että Sanginjoen ulkometsän on matkalla kohti kansallispuistotavoitetta. Siinä on otettu ensimmäinen askel, voidaan sanoa. En meinaa pysyä nahoissani, kun kerron teille seuraavaa. Me oululaiset kaupungissa olemme halunneet, että otammekin hieman isomman askeleen. Voisi kuvailla, että harppauksen. Luen teille kaikille Oulun kaupunginhallituksen helmikuun 22. päivä kokouksessaan päätösasiana tehdyn päätöksen, joka on asiakohta 1 ja se on merkitty vielä tässä vaiheessa salaiseksi. Luen sen hiukan mukaillen, koska te tiedätte, että päätösteksti on monesti aika koukeroista. Hyvä juhlaväki. Kaupunginhallitus päättää myydä Suomen valtiolle kaupungin omistuksessa olevan Isonkankaan luonnonsuojelualueen ja Asmonkorven luonnonsuojelualueen 1 euron kauppahinnalla. Kaupan tavoitteena on yhdistää alueet ja edistää kansallispuiston perustamista. Tämän ja aiemmin Koneensäätiön kanssa tehdyn kaupan jälkeen Suomen valtio tulee saamaan omistukseensa yhteensä noin 2567 hehtaarin suojeltavan alueen Sanginjoelta. Kaupan myötä alueen kehittämis- ja ennaltamistoimenpiteiden toteutuminen siirtyvät valtion tehtäväksi, jolla on kaupunkia enemmän kokemusta,
resursseja ja osaamista edellä mainittujen toimenpiteiden suorittamiseksi. Me Oulun kaupungin päättäjät inspiroiduimme Koneen säätiön erittäin merkittävästä panostuksesta Sanginjoen ulkometsän varjeluun ja kaupunkimme elinvoiman ja vetovoiman edistämiseen sekä Metsähallituksen sitoutumiseen Sanginjoen ulkometsän suojeluun ja alueen eteenpäin viemiseen. Haluamme omalta osaltamme olla tukemassa työtänne kaikin tavoin. Lämmin kiitos kaikille. On juhlan aika. Loppuun kuulemme vielä musiikkiesityksen P.J. Hannikaisen ja Immi Helleenin Oravan pesä. Sanginjoella on monikäyttömetsä. Meillä Oulun kaupungilla on monikäyttöviestintäjohtaja. Mikko Salmi, ole hyvä. Kiitoksia. Huhhuh, aika sykähdyttäväkin oikeastaan oli tuo äskeinen uutinen. Vaikka mä sen jo etukäteen tiesin, niin siitä huolimatta tämän kuuleminen tuntui kyllä lämmittävältä. Tämä oli hyvin ylevöittävä tilaisuus monella tavalla. Tänä korona-aikana me tarvitaan tämmöistä positiivista tulevaisuusnäkyä ja se on hieno asia. Ja toisaalta oli hieno tuossa Ari-Pekan esityksestä kuulla, mihin ne sähköyhtiöiden, sähkön siirtoyhtiöiden rahat oikein menevät, kun piirellään tuonne maastoihin sitten kuninkaiden oikeita järjestysnumeroita, joten tämähän on hyvin mielenkiintoinen asia. Ei tarvitse enää sitäkään miettiä tässä sen enempää. Oravan pesä. Ehkä se saa olla vähän enemmän rauhassa nyt tulevaisuudessa vielä tuolla Sanginjoen alueella. Kas kuusen latvassa oksien alla on pesä pienoinen oravalla. Sen poikaset sinä ne leikkiä lyö ja pikku ampahin siemetä syö. On siinä vilpoinen, vilpoinen katto ja naavoista lämpöinen lattiamatto. Ja pikkuruiset ikkunat vuotena sammalet ihana. Kun talven tuulet ne metsässä laukkaa ja nunnentää ja pakkanen paukkaa, niin oravan poikasen pienoinen pää se ikkunan reiästä pilkistää. Ja kuusimi kuiskii viikullessa ehtoo, siellä oravan poikaset tuttuun kehtoon. Ja elämä heillä ois herttaisaa, kun kuusen latvassa keinua saa. Kiitos. Sanginjoen monikäyttömetsän kauppakirjan allekirjoitustilaisuus on päättynyt. Päättyy ihan pienen hetken kuluttua. Ministeri Mikkonen. Joo, kiitoksia. Haluan tulla tänne vielä kiittämään Oulun kaupunkia tästä hienosta päätöksestä, mitä Mirja äsken kertoi, että mitä olette tehneet. Ja rupesin jo kaivelemaan taskua, että onko mulla tässä sitä euroa, mutta nyt kun tänä korona-aikana ei käteistä kuljetella, niin ei ollut, mutta eiköhän tämä saada tämä kauppa sovittua. Ja mä luulen, että Metsähallitus on siinä taas meidän kumppani. Kiitoksia paljon. Hieno päätös hienolle juhlalle. Kiitos kaikille.